Me ollaan asuttu Kalkussa Tampereella. Ollaankohan me siitä muutettu sitten tonne Kämmenniemeen, Teiskoon. Ja ollaanko sieltä muutettu sitten taas tonne Amuriin. Muuta muistikuvaa kuin sitä Amurista justiin semmonen, että on oppinut siellä pienellä pyörällä ajaa. Siellä oli semmonen puukortteli, niin siinä asui samassa korttelissa semmonen vanhempi mies kanssa, mikä joskus vähän otti viinaa, niin se rupesi riehuun. Se ja kirveen kanssa hakkasi toiseen oviin. Aina sitä pelättiin sitten, koska se sai sen hullun kuurinsa siellä. Ja Amurista muutettu sitten tonne Hervantaan. Sitten se talo, missä me asuttiin, se oli varmaan 8-kerroksinen kerrosta. Asuttiin ykköskerroksessa. En mä koskaan mitään pahaa tehnyt. Kyykäärmeitä pyydystettiin tonne lasipulloihin ja päästäisiäkin saatu kiinni. Ja yksi päästäinen käytiin pudottamassa postiluukusta ne huoneistoon, mutta niin sai sen onneksi aika pian kiinni, ettei siinä muuta, mutta sitten siitä vähän huutia tuli. Pienempänä niin kaikki lomathan me maalla oltiin. Hiihtolomat ja kesälomat. Emme saa lomailtua, että sitten on tultu isovanhemmille sitten lomaille hoitoon. Siinä naapuritilalla asui kans se oli vanhempia poikia, niin ne oli jotain 17 vanhoja vai mitä ne oli, 16. Niin ne ajeli siinä semmoisella rekisteröimättömällä ja vakuuttamattomalla autolla sitä hiekkatietä aina edestakaisin. Välillä aika lujaakin ja yhtenä päivänä ne taas meni siitä alaspäin sitä lammilta poispäin ja sitten mä lähdin kanssa, olin mopolla kanssa liikenteessä, niin lähdin sitten kanssa, kun se auto oli mennyt niin samaan suuntaan sitten, niin kuin sen auton perässä sitten niin hetken päästä. Ja sitten mä näen, että se auto tulee sieltä, kuulen äänen. Mä pysäytän mopon on tienlaidassa pysähdyksessä, niin sitten se auto tulee niin lujaa sieltä, että se ei pysynytkään tiellä, siinä oli vähän kaaretta, niin se ajoi suoraan mua päin se auto. Mä lensin siitä jonkun 20-25 metriä pellolle sinne. Ja se auto jatkoi vielä varmaan 100 metriä vielä sen jälkeen meni, ennen kuin ne sai pysähtyä. Se meni puolelta toiselle se auto siinä, että ne sai sen sitten pysäytettyä. Ja sitten siellä oli yksi semmoinen vähän vahvempi kaveri, niin se oli sitten käynyt hakemassa mut sieltä pellolta ja kantoi mua sitten sylissä sinne maatilan pihalle, sinne lammin pihaan sitten, kun mä olin tajuttomana. Ja sitten sinne ambulanssissa hälytettiin. Sitten ambulanssilla sairaalaan. Ja siellä sitten tutkittiin, että oli vähän kättä poikki 2 kohtaa ja sun muuta. Mutta säikähdyksellä sitten siitäkin selvittiin, että ei jäänyt mitään pysyvää pahempaa vammaa. Oltu siinä opiskelijakadulla asuttu, niin on, siinä lähellä on semmoinen keinopuiston luistelukenttä. Talvella oltiin luistelemassa siihen Pentin kanssa. Mulla oli avaimet kaulassa sitten ja Pentti halusi lähteä kotiin ja se tuli pyytämään avainta ja mä tietysti annan sitä avainta, otan kaulasta sen avaimen ja vähän kauempaa, niin pyöritän sitä kädessäni ja sitten, että niin
heitän sen sille, niin se saikin niin kauheasti ilmaa se avata, että lensi sinne viereisen talon katolle asti sinne. Sitten kun on luistimilla tullut kotoa, kun aika lähellä asuttiin siinä, niin luistimien kanssa piti sinne katolle kiivetä. Sitten oli vähän hankala kavuta sieltä sisäpihalta semmoista verkkoaitaa pitkin, että sai sen avaimen haettua. Mutta kyllä sinne pääsi sitten. Saatiin avain pentille sitten, että se pääsi kotiin.